Lokakuun 5. päivä erittäin lupsakka keli on. Toistakymmentä on lämmintä. Tänään piti olla myrsky ja sade ja vaikka sun mitään, vaan eipä ollut. Hyvä keli. Tässä oli käynyt viikolla paikallinen yrittäjä laittamassa soraa tähän. Onpa hyvä ajella nyt tuonne katokseen. Tuohon saapi peräkärrin peruutettu. Auto jo kokkeli ajossa, se kerran hyvin männä. En ole tässä touhunnut. No viime viikonloppuna näitä rungonpäkkiä taisin tehdä. Tässäkin on semmonen, että tätä joutuu jatkamaan kun tähän tulisi 780 halakkoa pinoa. No siinä on jo miten ne niinku tulisi. Ne lavaat tuohon vaan soraa suoraan ja se mahtuu niinku halakopino ja tuonne pitää tosissaan yksi puu laittaa. Sitä saunapuuta siihen kuppasiin ja tuohon pitää vielä alajuoksu pätkä laittaa. Siinä on niinku niitä sauna- ja uunipuita sitten. Ja nyt on nuo vinoutuneet valmiit. Tuossa on 3 nuita, ne on pultattu kiinni, mutta sitten vielä kokeilin tuosta rynkytte. Niin heilu, niin tähän tullaan nämä seinä tai rungon pätkät, niin laitetaan tuohon vielä päätyihin vinoutuneet, niin eipähän ainakaan. Muutenhan se ei, mutta kun lumeet puttoo katolta, niin se hytkyy niin paljon, että suottaa tosissaan heilahella. Ei se mihinkään huovu, mutta olisi parempi kuin ei heilu. Tuohon tein tuommoisen. Siihen tulisi liikettä. Mitenkä ne lavaat sattuu. Sitä en ajatellut, että olisi pitänyt lavaa mitoille tehdä nää seinänpätkät, että saattaa joutua tuossakin jatkamaan sitä. Tai sitten, no minkä verran sitä tulla. Sitähän jättää semmosen aukon. Saisi kärrin peruutettua tuolta tähän. Kun pino on vaan tähän niitä. Mutta sehän on enemmän kuin todennäköistä, että tähän pitää tehdä jatko. Tästä on helppo jatko. Sen 3 metrin projektin. Tuohon panis vaan palaa semmosen 3 metrin anturan tähän sokkeliin ja pohjat olisi valmiina. Puhuttaisiin taas 10 senttiä alaspäin. Katsotaan sitä tulluko se ensi kesänä vai seuraavana vai. Tai sitten aloittaa ensi kesänä. Tarvis sorraa juuri ollenkaan. No sitähän sua pilisi. Semmonen. Siihen pitäisi ruveta puita tekemään. Siellä olisi tuloilla sitä puuta. Me tosissaan tätä en ole tänä viikonloppuna tehnyt, kun no sen verran, että no soraat taas salin tuohon. Niin. Käynyt vähän taimikohoittoa ja puuta hakemassa tuolta harvennustyömalta, niin siellä on mitä on jäänyt koivuja ja näre ei ole kelevannut harvestialle näköjään, niin kun niitä hae sieltä ennen, niin tehdään uunia ja saunapuuta niistä. Siinä joku, ja siellä on vielä ja tajanpa jättänyt paksumpia on muutama siellä, niin jos tuohon tulloo jatko, niin joku hirrenpätkä meillä on ammut. Siihen menisi 4 pölli. Niin siihen ei tarvitsisi koeilla mistään.
Semmonen siihen halotan siihen lavat hakkoon, niin saa ruveta kassailemaan. Tuonne pitää tehdä rungon pätkiä ja laittaa. Se sinkittyy verkko tuohon. Ja siis käytännössä on taas kärrin peruta tähän, niin siihen mahtuu 3 pinnoa. Tuonne 2 pinnoa. Liian pieni. Tää sitten pitää pihalta kanto, mutta en tiedä, katsotaan tätä ekaa talvi, miten tää männää. Laajennetaanko vai ei? Tää on helppo laajentaa. Näitähän on mukava tehdä. Tietysti räystäskin on noin pitkä, että saa pian tuon yhden pinoista tuohon lavat laittaa, niin suurin piirtein suojaa. Joo, en tiedä, katsotaan mitä siihen mahtuu ja tarviko, kun siihen olisi peräkärrin paikkoja, alakomakoneita ja rankakärri ja muuta tuloilla, niin tietysti aika korkeat pinottis suopi tuo. Kyllähän kuutiota sopi mahtumaan. Katsotaan tää eka talvi, miten tää täyteen tullut.